No moikka! Tuu mun kanssa laskemaan annoslaskuja. Ja jos me ei ole sunkaan vielä tavattu, niin mä oon opetushoitaja Kati ja mä opetan täällä somessa lääkelaskentaa ja hoitotyön kliinisiä taitoja. Tänään käydään läpi annoslaskujen mielenkiintoista maailmaa. Annoslaskut on ihan lääkelaskennan perusteita. Nämä on niitä peruslaskuja, joita tulee aina eteen sekä työelämässä että siellä koulussa lääkelaskentaa kun tehdään. Annoslaskuissa voi käyttää apuvälineenä muistikolmiota, jossa kolmion kärkeen laitetaan se määrätty määrä milligrammoissa, alakulmaan sitten molemmin puolin annettu määrä millilitroissa ja lääkeaineen vahvuus milligrammaa millilitrassa. Ja tämähän on silleen aika hauska, että sitten tavallaan, että se mitä kysytään, peitetään siitä kolmiosta ja sitten sä vaan kerrot tai jaat sen ne kaksi osaa keskenään, mitkä siihen jää jäljelle. Nyt täytyykin sitten miettiä, että milloin kerrotaan ja milloin jaetaan. Mikä tämä juttu on? No miepä kerron ja tämän jälkeen säkin muistat. Ja tämä sääntö on tosi yksinkertainen. Jos sä haet millilitroja, pitää tehdä jakolasku. Ja jos sä haet milligrammoja, sun pitää tehdä kertolasku. Aika yksinkertaista ja aika helppoa, eiks niin? Otetaanpa muutama lasku ihan vaan tälleen huvin ja huumorin vuoksi, koska miksi ei lauantai-iltana voisi muutakaan tehdä kuin laskea lääkelaskuja kotona. Lasketaan lääkelasku. Potilaalle on määrätty 3 milligrammaa lääkettä ja lääkeaineen vahvuus on 20 milligrammaa millilitrassa. Kysymys kuuluu, montako millilitraa lääkettä vedetään ruiskuun? Tämähän on annoslasku ja tässä kysytään, montako millilitraa vedetään ruiskuun. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että me tehdään jakolasku. Me jaetaan tuo potilaalle määrätty määrä, 3 milligrammaa, tuolla 20, mikä on sen lääkeaineen vahvuus. Koska me halutaan tietää, että montako osaa me otetaan tuosta isosta määrästä. Tehdään jakolasku. 3 jaetaan 20. Vastaus on 0,15 millilitraa. Ja tämä on helppo vetää 1 millilitran ruiskuun, kun se siellä lääkehuoneessakin. Eikö se ole aika helppo? Otetaan vielä toinenkin. Jos meidän potilaalle on määrätty 75 milligrammaa lääkettä, ja sitten se lääkeaineen vahvuus ilmoitetaan tällä tavalla, että sitä on 100 milligrammaa 2 millilitrassa. Kysymys kuuluu, montako millilitraa vedät lääkettä ruiskuun? No nythän tässä on tehty yksi pieni kierrepallo sinne lääkelaskuun ja ilmoitettu tuo lääkeaineen pitoisuus vähän väärin. Lääkeaineen pitoisuus saadaan niin kuin milligrammaa millilitrassa aina sillä tavalla helposti, että me jaetaan ne milligrammat niillä millilitroilla. Eli tässä kun on 100 milligrammaa 2 millilitrassa, niin kun 100 jaetaan 2, niin me saadaan, että siellä on 50 milligrammaa 1 millilitrassa. Ja tämä toimii aina. Tämä on tosi helppo tapa saada aina selville se lääkeaineen pitoisuus. Okei, eli meillä on 50 milligrammaa millilitrassa sitä lääkeainetta. Jälleen kerran me tehdään annoslaskun jakolasku. Jaetaan 75 milligrammaa 50 milligrammalla. Vastaukseksi me saadaan 1,5 millilitraa lääkeainetta. Ja jälleen kerran me on laskettu 1 annoslasku. Otetaan vielä pari esimerkkiä. Ajatellaan, että meillä on lapsipotilas, jolle pitää nyt antaa 0,4 millilitraa lääkeainetta. Tämän lääkkeen vahvuus on 25 milligrammaa 1 millilitrassa. Kuinka monta milligrammaa tämä lapsi saa vaikuttavaa ainetta? Eli nythän tämä on toisinpäin tässä lääkelaskussa nämä partikkelit. Mutta muistikolmio auttaa meitä
Ja kun me haetaan milligrammoja, me tehdään kertolasku. Eli tehdään kertolasku. 0,4 kertaa 25 on 10 milligrammaa. Vastaus. Potilas saa 10 milligrammaa vaikuttavaa ainetta. Otetaan vielä yksi. Potilaalle on määrätty 1 gramma lääkettä. Sinulla on käytössäsi valmiste, jonka vahvuus on 250 milligrammaa 5 millilitrassa. Kuinka monta millilitraa otat lääkeainetta? Ja tässähän nyt meidän täytyy pari steppiä tehdä ennen kuin me päästään laskemaan tämä taas helpolla jakolaskulla. Ja ne pari steppiä on, meidän täytyy muuntaa tämä 1 gramma milligrammoiksi, koska aina pitää laskea samoissa yksiköissä. Eli muutetaan 1 gramma milligrammoiksi ja näiden välissähän on aina 1000, eli se on 1000 milligrammaa. Sen jälkeen meidän täytyy jälleen kerran hakea tuosta lääkeaineesta se pitoisuus milligrammaa millilitrassa. Meillä on tieto, että siellä on 250 milligrammaa 5 millilitrassa, ja vaikka me ehkä voitaisiin tämä päätelläkin, niin lääketentissä me ei haluta tehdä virheitä, joten me jaetaan 250 5. Vastaukseksi saadaan 50 milligrammaa 1 millilitrassa. Mennään taas meidän kolmion pariin ja todetaan, että me jaetaan potilaalle määrätty määrä 1000 milligrammaa tuolla 50 milligrammalla, mikä on meillä lääkeaineen vahvuus. Vastaukseksi me saadaan 20, eli lääkeainetta vedetään ruiskuun 20 millilitraa. Alkaako tuntua siltä, että nämä onkin itse asiassa aika helppoja? Otetaan vielä yksi lasku. Tässä on vielä pari kierrepalloa mukana. Eli meidän potilaalle on määrätty lääkettä 0,5 milligrammaa per painokilo per tunti. Potilaan paino on 50 kiloa. Lääkeaine tulee ampulleissa, joiden vahvuus on 250 milligrammaa 10 millilitrassa. Ja kysymys kuuluu, kuinka monta millilitraa lääkettä tarvitset 12 tunnin infuusiota varten? Ruvetaan ratkaiseen tätä yhdessä. Eli tämmöisissä laskuissa kannattaa ihan ensin laskea se tuntiannos. Ja tuntiannos saadaan meillä nyt sillä, että me kerrotaan tuo 50 kiloa tuolla 0,5 milligrammalla. Ja se vastaushan on 25 milligrammaa. Okei. Seuraavaksi meidän on ehkä hyvä selvittää, että paljonko sitä lääkettä milligrammoissa menee nyt sitten sen 12 tunnin aikana, mikä on meillä ilmoitettu, että infuusion pitää sen aikaa pyöriä. Eli me kerrotaan tuo 25 12. Tästä me saadaan 300 milligrammaa. Okei, mahtavaa. Nyt me tiedetään, että potilaalle menee lääkeainetta 300 milligrammaa seuraavan 12 tunnin aikana. Nyt meidän täytyy vaan tietää, että montako millilitraa se on. Ja lääkeaineen vahvuus on tässä nyt ilmoitettu tämmöisessä muodossa kuin 250 milligrammaa 10 millilitrassa. Ja tässä nyt on tietysti mahdollista tehdä niin kuin aikaisemmassakin laskussa, eli jaetaan 250 tuolla 10 ja saadaan siitä vastaus 25 milligrammaa 1 millilitrassa. Tai sitten tehdään tälleen 250, 10 ja otetaan ne nollat vaan siltä perästä pois. Saadaan 25 milligrammaa millilitrassa. Ja mitä me sitten tehdään? No sitten me tehdään taas annoslasku. Otetaan se meidän kolmio. Mitä me haetaan? Me haetaan millilitroja. Se vastausta haetaan millilitroissa. Eli me tehdään jakolasku. Me jaetaan potilaalle määrätty annos 300 milligrammaa
tuolla lääkeainepitoisuudella, joka on 25. Ja tästä me saadaan 12 millilitraa vastaukseksi. Lääkelaskennan ei tarvitse olla pelottavaa eikä sen tarvitse olla vaikeeta. Mä oon täällä sun kanssa, lasketaan yhdessä näitä laskuja. Kommentoi mulle tonne alas, minkälaisista laskuista sä haluaisit seuraavaksi nähdä tämmöistä videoa, tai olisiko jotain muuta, mistä sä haluaisit oppia. Älä tietysti unohda tykätä tästä videosta ja painaa tuolta tilaa kanavaa nappulaa, niin nähdään jatkossakin. Mut mukavaa aamua, päivää, iltaa tai yötä, missä ikinä ootkin. Ja muista, sä osaat kyllä.